Terveys kaikille katsojille, jotka videota siellä katselee just nyt, moi. Mä oon tullut mun kanavan kanssa siihen pisteeseen, että on pakko uudistua. Nyt 19. helmikuuta mun kanava täyttää 4 vuotta. Kanava on pistetty pystyyn 13. päivä, mutta 19. päivä tänne tuli ensimmäinen video. Ja siitä on nyt 4 vuotta. Juhlan aika, eikö? Ei, nyt on aika tehdä muutoksia. Isoja muutoksia. Mulla on nimittäin ollut 4 vuotta täysin samat grafiikat mun kanavalla. 4 vuotta banneri on ollut sama, outro on ollut sama ja mun avatar-kuva on ollut sama. Nyt on aika luopua ja päästää irti niistä vanhoista asioista ja pyyhkii ne pölyt pois sieltä ja kiillottaa se, kun mä vaihan mun avatar-kuvan. Ehkä me joku päivä vaihan outro ja bannerinkin, mutta nyt me aloitetaan mun pikkukuvasta. Mulla on 4 vuotta kysytty, että minkä takia mun avatar-kuvassa on viikset. Minkä takia mun hahmolla on viikset. Tarina tähän on tosi simppeli. Ennen kuin tää mun herpailukanava pistettiin pystyyn, niin mä live-striimailin tosi paljon ja mä käytin tämmöisiä tekoviiksejä tosi paljon mun striimeissä. Mä lopetin niiden käyttämisen sen takia, että ne kutitti tosi paljon ja viiksiliima loppui ja se oli ikävää ja haisi pahalle ja kyllä te ymmärrätte. Tai itse asiassa ihmettelin, jos joku teistä ymmärtää, millä se tuntuu. Mä en enää ikinä halua palata tekoviiksiin. En ikinä. Mun vanhan viiksekkään avatar-kuvan on piirtänyt Taravi, eli Saara, ja mä pyysin sitä piirtämään mulle nyt ihan upo uuden avatar-kuvan. Ja mun mielestä se on ainakin upea. Mutta toi vanha avatar-kuva on palvellut niin mua kuin teitä 4 vuotta täällä YouTubessa, ja mä oon sitä mieltä, että meidän pitää kunnioittaa sitä viimeisen kerran oikein kunnolla. Mä myönnän sen. Mä en oo millään videolla näyttänyt samalle kuin mun avatar-kuvassa. Tuntuu siltä, kun mä olisin valehellut teille katsojille kaikki nämä vuodet. Mun avatar-kuva on ollut yksi iso clickbait. Nyt on aika maksaa teille takaisin. Nyt on aika tehdä tosta kuvasta todellisuutta. Mulla on nimittäin täällä harmaa huppari, vihreä teepaita, hiuskeeliä ja hiusväri. Ja ei, mä värjään mun hiuksia mustaksi, mä värjään mun viikset mustaksi. Mä tykkään viiksistä, mut mulla ei kasva viikset. Kattokaa. Mä oon tosissani yrittänyt oikeesti. Tässä on nyt about kuukauden viikseen kasvatuksen tulos. Ja mun viikset ei kasva tästä pisteestä enää eteenpäin. Nyt ei enää mitään feikkikamaa. Me mennään sillä, mikä mulle on annettu, kun mä oon syntynyt. Ja ehkä vähän hiusvärillä. Katsotaan, kuinka hyvin me pystytään remakeaamaan toi kuva. Mä halusin vihreä paidan siihen alkuperäiseen. Sen takia, koska vihre on mun lempiväri. Tää oli niinku lähimmäksi, mitä mä löysin. Tässä on nämä nauhat, mutta sitten tässä on napit. Ja mun mielestä siinä pikkukuvassa ei ole nappeja. Plus tää on ihan sika pieni mulle. Tota me niinku tavoitellaan. Miten täällä on näin paljon näitä purkkeja? Preference Color Extender väritiiviste. Värätään Sansa mustaksi. Värätään Sansa mustaksi. Ihan vaan niinku suoraan. Petalt saattais tulla jotain sanomista. Meinaatko? Älkää soittako joku. No niin, Sami. Tää oli kyllä tosi ikävä. Mä oon ihan valmis tähän. Kaada koko värikeelipullon sisältö. Kehite emulsia pulloon. Tää. Syö vaan. Okei, no on nyt sekoitettu 30 minuuttia. Tässä pitää mennä 30 minuuttia. Nyt aloitetaan viikseen värjääminen. Näyttääks tää ihan sille, mitä tää pitää? En tiiä. En oo ikinä tehnyt. Tää ei muuten varmaan te... Ohohoho! Sitä kirvelee ihan sikana! Tätä ei muuten saa nenänkaan varmaan hengittää. Huulet on liian herkkä tälle muuten oikeesti. Se mun ylähuuli tuntuu silleen, että siihen on laitettu jotain chiliä. Oh! Lisää vaan. Kaikista paras tässä on se, että mulla on huomenna tupetour. Niinku eka paikka, kun tämä näytän tälle. Harva kuka mietti tää ihan loppuun asti tää homma. Katriina googlasi just äsken, että tää väri jää ihoon kiinni. Ja se on siinä pari päivää. Miten meni? Abort! Abort missio! Annetaan olla tää hetki. Mä koitan pyyhkiä tuo ympäristö mahdollisimman hyvin. Tee se. Mulla on niinku tosi tyhmiä ideoita. Mut tää on kyllä tyhmin kaikista. Oisit ehkä voinut googlaa ensin. Oisit googlannut ensin. Nyt on ollut sopivaa aikaa, mutta aika pestä nää pois. Tää kirvely on loputtava. Se oli hyvä, mä katsoin tossa, kun sä avasit sen paketin esiin ja kaikki ne pullot tuli siihen pöydälle. Mä katsoin, että tää ei tuu mene hyvin, mutta... No kun mä niinku sisimmissäni tiesin sen niinku myöskin. Jos tää on tarttunut edes hieman, niin tää on niinku ollut vörtti. Mm. Mä oon sitä mieltä. Iljettävän näköiset nää on, siis ihan järkyttävät. Pitää katsoa, kun tää iho tästä tähän tasottuu. Siis mä oon katsoin... Hyi! Hyi! Nyt mä näin itteni tuolta peilistä, niin mitä on ylähuule yllä? Hyi! No kyllä mä oon nauttinut tästä. Tää ei niinku millään meinaa lähteä. Iho tykkää.
Mä tiesin koko ajan, että näistä tulee iljettävät. Mut mä en ajatellut, että näin iljettävät. Oikeesti, mitä? Mä annoin näiden viikseen kasvatukselle kaikkeni. Ja tää on miten mut palkitaan. Tää on sen tää vesiliukasta. Mä oon aivan varma, että viikseen värjäämiseen on ihan omat aineet. Mut valitettavasti mulla ei ollut nytte mahdollisuus hommata sellaisia. Seuraavaksi laitetaan hiukset. Hiuksia mä oon laittanut, kyllä. Mä oon pitkään aikaa pistänyt niitä vaan pystyyn. Katriina! Kyllä tää lähtee tästä vielä. Kiitos! Nää on niin pitkät, että mä en tiedättekö pysty varmaan paremmin. Siis tää on tämmönen limanen versio tosta mun profiilikuvasta. Tää on niinku paras mihin mä pystyin. Trust me. Näyttäis tää teidän mielestä yhtään samalle? No ehkä vähän. Musta tuntuu, että tästä tuli yllättävän hyvä. Ainoa mikä ei meinaa pysy on nää hiukset, plus nää viikset näyttää ihan järkyttävälle. Ja musta tuntuu, että mä oon voittaja jo pelkästään sen takia, että mun ylähuuli on vielä paikallaan, eikä oo täysin tuhoutunut noitten väriaineiden takia. Nyt mä voin vihdoinkin hyvällä mielellä luopua näistä mun surullisista viiksistä, mitä mä kasvatin kuukauden verran, ja myöskin tosta avatar-kuvasta ja vaihtaa sen uudempaa. Tää typerämpi video oli tässä. Toivottavasti tykkäsit videosta ja nautit ylipäätään tätä katsomisesta. Ainakin mulla oli hauskaa tehdä tätä. Myös kivuliasta, mut hauskaa. Mutta me nähdään tulevissa videoissa joka puolella. Se on moro, ihmiset! Tilaa sun kanavaa.